Tervehys täältä villavarastosta. Katsotaan minkälainen tuote on Thermexin selluvilla. Ja tää on kotimainen sanomalehtipaperista valmistettu puupohjainen eriste. Tää on hengittävä materiaali, eli tää pystyy sitomaan ja luovuttamaan kosteutta. Tarkoittaa sitä, että jos rakenteeseen vaikka jostain pääsisi vähän kosteutta, jos ilmansulussa vaikka pieni vuoto tai muuta, niin tää sietää paljon paremmin sitä kosteutta, mitä vaikkapa mineraalivilla. Tietysti toimiva ja oikein tehty rakenne on aina lähtökohta siihen laadukkaalle eristykselle, mutta aina vaikka ajan saatossa voi tulla vaikkapa niitä ilmavuotoja sinne rakenteeseen. Thermexin lämmöneristyskyky on jo itsessään hyvä. Sitä parantaa sitten asennusmenetelmä, jossa tähän eristeen sekaan lisätään liima-ainetta, joka sitoo nämä kuidut yhtenäiseksi patjaksi, jolloin se pienentää sen tuotteen ilmanläpäisevyyttä. Eriste pysyy paikallaan siellä reunoissakin, jossa se on tuulen vaikutuksilla alttiina, ja samalla myös se tekee eristeestä käytännössä painumattoman. Tämä on erittäin hyvä tuote ihan kaikkiin rakenteisiin, uusiin ja vanhoihin rakennuksiin, mutta ihan ylivoimainen tuote sitten, kun lisää eristetään taloja yläpohjaa, joissa on vähän ahtaat reunat ja muuta, niin saadaan nimenomaan tuon liima-asennuksen ansiosta sitten se eriste pysymään siellä reunassa hyvin paikalla ja eristetää hyvin myös reuna-alueet. Ja sitten kun lisää eristetään myös vanhempien talojen seiniä, vaikkapa hirsiseiniä, se täyttää kaikki ne kolot ja saadaan tehtyä just sen paksuinen eriste, kun siihen rakenteeseen on sopii.